Uutishuoltamon ensimmäinen uutislähetys. Ankkureina Arttu Merimaa ja Miina Hujala. Tässä Uutishuoltamon ensimmäinen uutislähetys. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Illan uutisotsikot ovat. Uusi uutistoimisto perustettiin Tampereelle. Riitanäyttely esittää nykypäivän kansalaissodan aiheuttajat. Koskikeskuksen takana reportaasi kaupunkitilan hämärämmästä puolesta. Tampereen uudet kulttuurikeskushankkeet Onkiniemi ja Pokas. Tampereen Hämeenkadulle tehtiin pyöräkaistat. Maailman konstruktioneisuus ja standardimitat. Tampereen Ratinaan Galleria Huoltamon tiloihin perustettiin heinäkuun ajaksi uusi uutistoimisto, joka raportoi ja tarttuu, esittää ja kritisoi, kuuntelee ja kertoo Tampereen ja lähialueiden kulttuurielämästä sekä kartoittaa kentän tuntoja ja tarjontaa. Galleria Huoltamon tiloihin Suvantokadulle on heinäkuuksi perustettu uusi uutistoimisto Uutishuoltamo, jossa reporterit Paula Lehtonen, Arttu Merimaa ja Miina Hujala esittelevät kriittisesti Tampereen alueen kulttuuritoimintaa moninaisissa jutuissaan. Seuraavaksi käymme katsomaan, mitä toimittajamme Arttu Merimaa vastasi Ylen kulttuuriuutisten toimittajien kysymyksiin. Ja sitten minkälainen tieto ja uutisointi koetaan luotettavaksi ja arvokkaaksi. Et meillä on tavallaan tavoitteena laittaa itsemme tällaiseen tiedonvälittäjän asemaan ja kuvataiteilijan pyrkii saamaan jonkinlainen käsitys siitä, että miten mediavalta rakentuu ja millainen medialla on tavallaan niin kuin lupa tunkeutua erilaisten käsitteellisten ja konkreettisten suojamuurien läpi. Ja tässä puhelimessa oli Ylen kulttuuriuutisten toimittaja Kare Eskola. Kysyin häneltä, että miten kulttuuriuutiset valitsevat juttunsa ja onko linjausta olemassa. Hän kertoi minulle, että isommat linjaukset tulevat johtokunnalta ja tuottajalla on aika suuri valta näiden uutisten valinnassa, mutta heillä on siellä toimittajia, joilla on kiinnostusta ja asiantuntemusta erilaisista osa-alueista, musiikista ja kuvataiteesta ja niin edelleen. Kysyin myös tästä nykytilanteesta journalismin suhteen, kun puhutaan siitä, että on niin kova kiire tehdä uutisia, että se vaikuttaa niiden laatuun ja luotettavuuteen, ja että onko tällaista nähtävissä kulttuuriuutisissa ja ylipäätään kulttuurin uutisoinnissa. Kare Eskola kertoi, että heillä on siellä aika laaja tiimi ja leppoisa tunnelma, eli tällaista tilannetta varsinaisesti ei heillä ole. Viralliset avajaiset sekä ensimmäinen uutislähetys ovat ensi perjantaina 4.7. kello 18 Huoltamon tiloissa Suvantokatu 4. Niitä voi tulla paikan päälle seuraamaan. Kaikki uutiset näkyvät verkossa ja niitä päivitetään viikon mittaan. Riita on laaja kantaa ottava taiteen katselmus. Työväen keskusmuseo Verstas kutsui suomalaisia kuvataiteilijoita ottamaan kantaa yhteiskunnallisiin ristiriitoihin ja peilaamaan niitä kansakunnan 90 vuotta sitten kahtia jakamaan sisällissotaan. Näyttelyn jurutti kuvataiteilija, taiteen tohtori Teemu Mäki. Mikä on nykypäivän kansalaissota, kysyi Työväenmuseo Verstaan Riita-näyttely. Vaikka Suomi ei enää ole niin vahvasti jakautunut kahteen kuin vuoden 1918 kansalaissodan aikoihin, löytyy riitoja ja ristiriitoja silti eri ihmisten ja tahojen välillä, joista näyttelyn kuraattori Teemu Mäki mainitsee esimerkkinä kärjistyneen ristiriidan pääoman ja työväen välillä. Riitanäyttelyn sanoma ei ole piilotettu tai monimutkaisesti tulkittavissa. Näyttely tuntuu suorastaan huutavan, että köyhät kyykkyyn kun rikkaat rellestää ja maailma on sotainen paha paikka, jossa jokainen on osa kärsimysnäytelmää, vaikka ristiriidat eivät omalla takapihalla näkyisikään. Teemu Mäen oma taiteellinen tyyli on usein suoraviivaisen kriittistä ja asioita jopa väkivaltaisesti lähestyvää. Tällainen tyyli on myös vahvasti havaittavissa Riita-näyttelyn teoksissa. Näyttelyn ohessa jaettu teksti Teemu Mäen puheesta Riita-näyttelyn avajaisissa käsittelee näyttelyn aihepiirejä ja avaa osioihin jaetun kokonaisuuden lähtökohtia hyvinvointiyhteiskunnan rakentumisesta sodan jälkeisen konsensuspolitiikan myötä ja tämän kompromisseihin perustuvan politiikan mahdollisesta päättymisestä nykyajassa. Näyttelyn aihe, työvoiman nykytilanteen, globaalin maailman haasteiden, sukupuolten työtä ja luontoa koskevien käsitysten riidoista on mielenkiintoinen, mutta teosten kuvallinen yksinkertaisuus herättää kysymyksen näyttelyn visuaalisesta syvyydestä.
Terästääkö näyttely pohdintaa riidan luonteesta kärjistyvinä positioina vai latistuuko se vain kuvitukseksi Teemun teemoille? Voisiko asian enää suoraviivaisemmin ilmaista, kuten Seija Sainio teoksessaan Viattomuuden kuolema? Kaupunkitila kätkee sisälleen epämääräisiä hämäriä soppeja. Reporterimme jalkautui kentälle ja tunkeutui suoraan tapahtumien ytimeen. Tampereen Koskikeskus rakennettiin vuonna 1988 ja se edusti silloin liiketalouden ja lasikattorakentamisen huippua Suomessa. Nyt Koskikeskuksen taakse on muodostunut erityinen alue, jota voisi ehkä luonnehtia, en tiedä, epäpaikaksi tai ehkä nimenomaan paikaksi, koska huolimatta kaikesta tällaisesta harmaudestaan, ehkä likaisuudestaan, tupakan tumpeista ja virtsanhajuista, täällä viihtyvät niin nuoriso kuin vanhempikin väestö hengailen, tupakkaa poltellen ja ihan vaan muuten jutellen. Tilasta puuttuvat vain graffitit. Muuten tila on aivan täydellinen urbaanin kaupungin hylätty alue. Anteeksi? Kiitos, on meininki. Ihan hyvä, kiitos. Uutishuoltamalle. Ostoskeskuksen lähialueet ja niiden takapihat ovat olleet etenkin nuorison suosimia oleskelu- ja heidän slangillaan sanottuja hengailupaikkoja. Tilat ovat avoimia, lämpimiä. Tämäkin tila on katettu. Ja ne eivät vaadi 18 vuoden ikärajaa, jotta siellä pystyisi oleskelemaan. Tällainen niin sanottu rähjäisyys on jopa kyllä virkistävää nykyisessä ylikliinissä kaupunkitilassa, jossa kaikki on putsattu eikä minkäänlaiselle lialle ole tilaa. Tämä tila ehkä voi jopa inspiroida toimimaan jotenkin epätavallisesti. I haven't seen anyone like this in Canada, you know. At least where I came from, Hamilton, Canada. I thought it was a wonderful place. Because I was walking the other day during the rain, and this is a wonderful place for you to walk around, you know, it's really good. Yeah. Tämä on siis eräänlainen turvapaikka sateelta. Meillä on tässä siis Anu ja Elisa, jotka asuvat ihan tässä lähistöllä, ja heillä on ilmeisesti jonkinlainen näkemys tästä paikasta. Vietättekö te usein aikaa tässä Koskikeskuksen takaisessa tilassa? Tässä tilassa? No ei, että ei. Siis mitä nyt ohi menee. ei tule kyllä vietettyä muuten. Mutta olette varmaan huomanneet, että tässä hengailee kaikenlaisia tyyppejä paljon tässä alueella, että te ette kuitenkaan tiedä näitä ihmisiä. Kyllä ne taitaa vähän nuorempia olla. Niin aivan, kyllä. Minkähän takia te luulette, että ne viihtyy tässä alueella? Mä uskon, että Tampereella ei kauheasti ole semmosia nuorisokahviloita tai muuta. Että kyllähän ne tässä sitä tupakkaa polttavat ja semmoista. Että... Kyllä, näin. Kyllähän tämä voisi olla niin kuin fiksummankin näköinen. Joo, ehdottomasti. Aika tämmöinen synkä ja karu. Niin, kyllä tuolta hyvä tuoksu tulee tästä intialaista ravintolasta. Se on kyllä ihan plussaa toi tossa, mutta ehkä jotain vähän enemmän kuitenkin saisi olla tässä näin silleen. Mm. Aikaisemminhan täällä soi joskus klassinen musiikki. Olisiko se jotain sen tyyppistä vai jotain muuta ehkä? No esimerkiksi. Ihan niin, kyllä. Mun mielestä ihan kiva juttu, että kuullaan vähän niin kuin tommoista musiikkia muuallakin kuin jossain noissa liikkeissä. Onko tämä teidän mielestänne viihtyisä tila? No ei tämä kyllä kovin viihtyisä. Voisiko tätä aluetta jotenkin parantaa viihtyvyydeltään? Ehkä siivoamalla. Meillä on tässä ravintola Staren Moonlightin omistaja Dipak, joka viettää paljon aikaansa Koskikeskuksen takaisessa tilassa. Oletteko sattuneet huomaamaan, että tässä Koskikeskuksen takalla varmaan pyörii paljon nuorisoa, viettää aikaansa tässä? Kyllä, aika paljon pyöritään ja ilta-aikana se riiteleekin kauheasti ja poltetaan tupakkaa ja kaljaa otetaan.